Tässä videossa me pelataan Minecraft Hardcorea. Aloitetaan. Hakataan eka vähän puuta. Tää varmaan riittää. Tehdään crafting table. Ups, mä tein vahingossa 4, mutta ei se haittaa. Tuolla kylä. Mennään sinne seuraavaksi. Ja tykätkää ehdottomasti videosta ja tilatkaa kanavaa. Noniin. Ja toi taas. Ja tää on siis hardcore ja me ei saada siis kuolla kertaakaan. Jos me kuollaan, niin peli on menetetty. Tehdään meille nopea pikakse. Ja mennään hakkaa kiveä. Täällä on pelkkää dirttiä tähän asti. Nyt varmaan alkaa tulla jo. Nyt tulee kiveä. Siitä edistysaskel saatu. Hakataan meillä vaikka 10. Sitten mennään kattoo sitä kylää. Nyt tehdään meille perustyökalut, eli miekka, sitten pikaksen ja voidaan tehdä myös vielä akse. No, nyt nopea. Me tarvitaan, hankitaan meille vähän ruokaa. Noin. Ja tuossa on laavapuulikin meillä ihan. Kuinka iso tää kylä on? Anteeksi, mitä? Näenkö mä oikein? Tää on ihan massiivinen kylä. Toivottavasti siellä on blacksmithi. Joo. Mä en yhtään tunnista kyllä mikä on blacksmithi tämmöisissä kylissä, mutta hakataan meille eka heinäpaaleja ja tehdään meille vähän leipää. Siinä on meille tarpeeksi leipää. Otetaan tää mukaan. Pistetään tommonen, otan enemmän. Ja siellä on meidän ekat raudat. Please tässä sano, että tässä on enemmän kuin yksi. Tässä taitaa olla vain yksi. Joo, tässä on vain yksi. Mä katson, onko tuolla jossain lisää. Ei taida olla. Otetaan vähän meloniakin. Pakataan vaikka kaikki tästä. Meille tuli yli stäkki. No nyt ei ainakaan ruoka lopu kesken hetken.
Käydään nyt kattoo tuolla ylhäällä. Kohta tulee yö. Meidän pitää mennä nukkumaan kohta. Ylhäällä ollaan. Täällä on ainakin nyt joku. No täällä ei ole oikein mitään. Vesivahingon ohi emeraldia. Joo, hyvä. Sitten katsotaan tää. Leipää. Tilauskello. Pistäkää siis tilausta. Ja mennään vielä kattoo tää talo. Vai katsoinko mä tän jo? Joo, kyllä mä taisin se katsoa jo. Tota taloa mä oon kai kattonut. Ja kyllä mä nää kaikki katoin. Mennään vielä kattoo tänne ylös. Täällä on vaan vähän viljaa kasvamassa, mut ei täällä oo oikein muuta oo. Tossa soistuu. Syödään vähän leipää. Tää talo kyllä siis on aivan järkyttävän iso. Täältä näkee niinku kaiken. Mennään nyt. Mitä täällä on käynyt? Tossa on kissoja. Ei niille tehdä oikein mitään. Mennään nyt vaikka hakkaa se golemi. Ja se golemin hakkaus pitää sitten tehdä todella varovasti. Tehdään eka itse asiassa tai. No, no joo. Tästä me saadaan tää hyvin. Ja se antoi meille 5 rautaa. Eli tällä hetkellä meillä on 6. Melkein kuolin. Mitä mä teen? Joku. Joo, melkein heti kuolin. Nyt ei tehdä mitään tämmöisiä riskihyppyjä enää. Mut täällä alkaa tulla yö. Hakataan vielä tästä vähän kiveä ja sitten tehdään meillä uuni ja sulatetaan toinen ja 1 pikkurauta. Tää voi olla meidän hyppalo. Tehdään vielä noin.
Ja toi tohon uuni tohon eiku rauta sisään ja toi tonne ja toi vielä tonne, jos toi ei riitä, kyllä se riittää. Nyt meillä on 6 rautaa. Tehdään me eka vaikka bugetti ja mennään sitten sinne, sinne laavapuolelle. Mutta ennen sitä craftataan meille armoria. Tehdään meille bugetti tietysti. Sitten vaikka pikaksi. Noin, nyt hyvä. Ja täällä ei oikein muuta sitten ollut täällä kylässä. Vähän soihtuja. Lähdetään nyt sitten vaikka tonne päin. Katsoa, olisiko siellä mitään. Tuossa oli ainakin heti kananmuna. Tonne mä haluan rakentaa mun kodin tonne. Toi on aivan täydellinen paikka. Joo, toi on aivan täydellinen. Tässä on heti tämmönen aika iso luola. Tuossa on ainakin vähän rautaa meillä. Musta tuntuu, että tonne me ei ihan vielä mennä. Tiputtaudutaan tohon. Ja otetaan meidän raudat. Tuolla olisi vielä vähän, mutta ei haeta niitä vielä. Olisiko täällä mitään? Hiiltä tarvii. Hiili on hyvä. Otetaan nämä vikat hiilet vielä tästä ja sitten mennään takaisin sinne kylään. Ja joo, nopea kylään. Tuossa on vähän lampaita, mutta me ei tarvita niitä mihinkään. Otetaan vettä ämpäriin. Että jos tiputaan toisen kerran, niin pistää waterbuget MLG:ttää ja meillä on enää 15 minuuttia aikaa. Mennään nopeasti tonne kylään. Sulatetaan meidän raudat ja tää video on sitten siinä. Alkaako tää tulla yö vai? Ei. Eipä.
Mikä se on? Mä kuulin jotain outoa ääniä. Daatte sylättämällä tarvii hiiltä. Säksätään meidän legendaarinen puuhakku. Rautaa, rautaa, rautaa. Me saadaan rautaa. Paljon, paljon rautaa. Ja paljon, paljon rautaa. Tosi paljon rautaa. Noin. Nyt tehdään miekka. Ja säästetään noin loput 2. Ja joo. Tää video oli nyt tässä. Hei!